Hei ja kiitos viestistäsi. Olen lomalla 15.6. ja 3.8. välisen ajan, josta humalassa olen 15.6. ja 27.7. välisen ajan ja vieroituksessa 27.7. ja 3.8. välisen ajan. 4.8.–12.11. olen pariterapiassa, jos suostun sinne menemään. Ei yhtään huvittaisi. Rakkautemme on jo ohi. Olemme käytännössä kämpiksiä, joilla on ylipainoisia lapsia. Perheeni turruttaa pahaa oloaan jäätelöllä, minä jäätelöllä ja ananaslonkerolla. Saunassa tulee kesäisin käytyä. Siellä yritän olla katsomatta vaimoni selässä olevaa karvaista luomea. Miksei sekin voisi sheivata sitä luomea posliiniksi? Nyt on kuitenkin kesä. Minullakin on luomi selässä. Se näyttää syövältä. En mene lääkäriin, koska olen lomalla ja minun pitää juoda ananaslonkeroa ja syödä jätskiä. Peitän luomen kesämarkkinoilta ostamallani tekstipaidalla, jossa on sadepilven kuva ja teksti aikamoinen keli, jonka alla sulkeissa teksti, nimittäin kikkeli ja nuoli alaspäin. Paidan teksti ja kuvitus naurattaa minua ääneen, öisin. Olisinpa yhtä välkkö kuin sen kirjoittaja, mutta en ole. Olen yksinäinen hiljalleen alkoholisoituva mies, jonka kämpiksellä on karvainen luomi selässä ja räikeän värikkäisiin markettivaatteisiin puetut ylipainoiset lapset, jotka oksentavat takapenkille 2 litraa jäätelöä tykkimäellä käymisen jälkeen. Kiireellisissä asioissa olen tavoitettavissa aina. Soita ja vie minut pois täältä.